Lightroomin puolella mä pystyisin näyttämään tämän värin, jonka jälkeen se pystyttäisiin poistamaan. Sitten tässä suurennuslasit takaisin. Mutta tässä tapauksessa, kun ollaan fotarin puolella, niin tarvitsee vähän silmämääräisesti hakea. Jotenkin tossa. Mä en noista catch-laitteista niin välitä, vaikka niissä olisikin tota värivirhettä kerta. Mä aion joka tapauksessa sen catch-laitin tehdä uudestaan. Ja greinistä saa greinia ja vinjetoinnista vinjetointia. Tässä tapauksessa mä en laita, mutta joskus voisin laittaa. Sitten täältä mä yleensä valitsen näissä kameraportraiti. Portrait. Mä en oo ikinä osannut lausua enkä kirjoittaa tota, joten P-O-R-T-R-A-I-T. Portrait. Ja. Sen jälkeen kun mä painataan open image, niin sehän aukaisee kuvan. Niin kuin se sanookin. Mutta sen voi myös avata shift-pohjassa, jolloin se ilmoittaa, että open object. Eli tässä tapauksessa muuttuu smart objectiksi. Tässä sitten alt-pohjassa, niin saa kasoja kopion tästä. Eli se jättää alkuperäisen sellaiseksi kuin se on ja tuo kopion. Mut minä painan vain open image. Ja sitten tulee reading camera raw. Okei. Heti ekana mä teen uuden layerin päälle. Ja itse asiassa tossa mä teen jotain, mitä mä en yleensä tee. Eli yleensä mä teen näin, eli otan alkuperäisestä kuvasta kopion, teen tästä oman ryhmän, mikä mä lukitte, ja otan silmän pois päältä, jolloin mä pystyn missä vaiheessa tahansa ottamaan alkuperäisen kuvan ja palaan siihen. Kirjoitan tuohon, että pistän AP. Selvä. Sitten ennen kuin mä nyt tästä lähden enempää eteenpäin, niin mä tämän tyhjän leijerin otan ja painan Zetaa niin kuin zoomi tai sit toi nappi tuolta. Oho, minne se oikein zoomas? Hyikon. Vervo pikku läppäri. En siis minä. No, anyway. Ja tälle leijerille mä ihan yksinkertaisesti otan täältä Spot Healing Brush-tuuli. Ja vähän pienennän sitä ja harnesia pois. Ja tällaisia pieniä virheitä, mitä meillä kaikilla vähän on. Poistan. Okei, toi on vähän huono. Ja tosta alaspäin mä viittin mennä. Ettei pojat innostu. Eli mä voisin ihan tehdä muutenkin. Näin, ja sitten mä otan täältä tällaisen kroppityökalun. Ja turha meidän tosta alaspäin mennä kerta päähän, me keskitytään. Noin. Ja. Zooma taas lähemmäs. Sitten ton yhden mä jätin tonne tarkoituksella. Taas vie tota. Ja tosiaan, jos tää ei toimi tää Spot Healing Brush, niin todennäköisesti se johtuu siitä, että pieni hetki pitää keskittyä. Teillä on tää joku muu kuin content sample all layersi päällä. Eli jos ei tää päällä, niin tää ei vaikuta mihkään. Sitten kun te lyötte tän päälle. Voilà! Eli sikäli. Sitten pienennän tätä vieläkin vähän. Otan noin. Pari hiusta pois. Koska ne ei sopinut sinne, missä ne oli. Ja tuolla on tuommoinen
ikävästi. Yhtä. Siis jos olisi sellainen tilanne, että olisi kaksi haaraisia, niin tällä saisi ne hyvin poistettua. Mutta koska naisilla ei ole sellaista tilannetta, niin ei ole hätää. No hätä. Ja yleisö kohahtaa. Sen jälkeen, kun mä oon tän pääsääntöisesti, mä taidan noin. Tossa on joku. Noin. Ja. Sitten tosiaan mä vaihdan Clone Stamp Toolin kerta. Mä en osaa noin läheltä rajaa ottaa. Plus tuulilla kerta se saattaa ottaa näitä rajojakin. Ihan tosta vaan. Noin. Ja kukaan ei huomaa mitään. Paitsi kun zoomataan kauemmin, niin kaikki katsoo. Mikä siinä on? Okei. Olin oikeassa. Taas uudestaan. Otetaan tosta lähemmin. Paljon parempi. Ja sen jälkeen mä huomasin noin pari hymykuoppaa tossa. Ja mä teen niille näin. Ja sit mä teen näin. Eikö ollut ihanasti tehty? Ja sen jälkeen mä vähän kevennän tätä pikkasen soolaa. Mukamas. Ettei oikeesti. Jep. Sitten sen jälkeen mä yleensä, kun mä yhden vaiheen saan valmiiksi, niin kuin tässä, niin tota... Mä... Toivottavasti ei safka pala pohja. Mä pistän tohon, että... Hell brush. Ja tohon. Low tool. Itse asiassa ei tämmönen niin kuin se oli. Mistä tuo hymy? Kuoppa. Koska ne ei ole ryppyjä, ne on hymykuoppia. Sen jälkeen mä teen tästä ryhmän ja pistän tuohon, että vaihe 1. Tämän jälkeen painan Ctrl Shift Alt E. Ja tuo Visible All Changes. Ja pääsemme jatkamaan periaatteessa kaikki merkitettynä yhteen kuvaan. Sen jälkeen mä luon taas uuden layerin. Ja mä en ole missään vaiheessa sanonut, että tämä tapa olisi millään tavalla niin kuin nopea tai edes hyvä. Tämä on vaan tapa, mitä mä käytän. Eli kuten mä mahdatte arvatakin, niin silmät on sielun peili, joten me kirkastamme vähän silmiä. Meillä on aika monta vaihtoehtoa, miten me voimme tehdä tämänkin asian. Sharpen tool on aika iso, mitä mä oon viimeksi terävöittänyt. Eli me voidaan maalata tällä näin. Tässä on ongelmana, että joskus saattaa mennä vähän överiksi ja tapahtua näin. Hii. Niin, toinen vaihtoehto on tehdä se jopa näin. Toki jokainen saa käyttää sitä vaihtoehtoa, mikä on oppinut osaa tai omaksuu. Otan tosta copy. Eli Ctrl ja C, ja sen jälkeen Ctrl Shift V, jolloin se vastettaa sen exactly where it was. Sen jälkeen me voimme nostaa vähän Brignetia ja